Käydään seuraavaksi läpi, miten kuivapuristellaattaa jiirataan käsin. Siihen tarvitaan pari työkalua, eli perinteinen johtorälläkkä sekä tämä meidän jiirausterä. Kun jiiraatte, niin muistakaa käyttää teräsuojaa. Ja sitten tarvitaan timantti lamellilaikka. Tää on karheudeltaan 60, jota me käytännössä pelkästään käytetään. Ja timantti lamellilaikkaa on hyvä käyttää akkurälläkkää, koska tää ei kierrä niin paljon, niin tää terä kestää myös huomattavasti paremmin. Jiiraamiseen voi käyttää myös kelkkaa, ja kelkassa on pölynpoisto myös mukana, mutta sen video löytyy tuosta alapuolelta. Eli käydään tässä videossa ainoastaan läpi, että miten käsin tehdään se jiiraus. Mennäänpä katsomaan. Nyt on jiiraus tehty ja niin kuin näette, niin leikkuu on erittäin hyvä ja ollaan noin puolen millin päässä tuota reunaa. Seuraava vaihe nyt sitten, jos halutaan päästä vielä vähän lähemmäs reunaa, niin me voidaan tehdä tällä timantti lamellilaikalla se lopullinen hionta. Nyt on jiiri täysin valmis. Ja leikkuu on aivan tässä tehtaan reunassa kiinni. Näin siis me jiirataan laattaa käsin, ja tosiaan se kelkka on myös yksi vaihtoehto ja siitä video alla. Jos kiinnostaa terät, niin näitä löytyy meidän verkkokaupasta.